Heippa ja tervetuloa Budjettitädin puheille. Tällä kertaa ajattelin kertoa vähän omista rahatavoitteistani sekä pidemmän aikavälin tavoitteista että tälle vuodelle asetetuista tavoitteista. Mä niin sanotusti otin itseäni niskasta kiinni ja aloin budjetoimaan jokaisen palkkani 2022, eli toissa vuonna, ja silloin myös aloin asettaa tavoitteita rahan käytölle ja säästämiselle. Silloin kun aloitin budjetoinnin ja muun rahan käytön tarkemman seurannan, niin yksi ensisijaisista tavoitteista oli velattomuus. Mä en ole koskaan ollut erityisen velkainen ihminen, eli en ole ottanut muuta lainaa kuin opintolainaa. Ja mä oon sen ikäinen ja mun opintolaina on ollut sen kokonen, että mulla olisi ollut sitä edelleen maksettavana niin kuin tähän vuoteen asti, ellen mä olisi sitten tehnyt sinne aikaisemmin ylimääräisiä lyhennyksiä. Eli mä oon vuosien varrella tehnyt sinne ylimääräisiä lyhennyksiä ja nyt sitten 2022 mä halusin maksaa sen pois mahdollisimman pian sen loppusaldon, mikä siellä oli. Joten sitten kesällä, kun tuli lomarahat, eli kun oli vähän suurempi summa käytettävissä, niin maksoin sen sitten kokonaan pois. No sitten toinen velka, ei varsinainen laina, mutta periaatteessa laina on ollut autorahoitus, eli mulla on ollut auto muutaman vuoden rahoituksella. Ja sen mä maksoin viime vuonna pois. Viime vuonna se olisi joka tapauksessa muutenkin päättynyt, eli maksoin sen vaan kuukauden etuajassa en sen enempää. Mutta nyt mun tavoite on se, että nyt kun mä oon saanut ton auton pois ja mä oon velaton tällä hetkellä, niin mä en halua mitään muuta uutta velkaa kuin sitten asuntolainan aikanaan. Mä yritän pysyä erossa tarpeettomista lainoista ja osamaksuista ja tällaisista, että mieluummin sitten säästää rahaa, jos tarvii jotakin isompaa hankintaa, niin valmiiksi säästää ja sitten ostaa sillä, eikä niin, että maksaa sitä sitten jälkikäteen pois. No, toinen tärkeä asia on hätävara, eli hätävaran säästäminen ja sen ylläpitäminen. Mulla on tietty summa asetettu tavoitteeksi, että minkä mä haluaisin olevan aina hätävaratilillä rahaa, ja mä oon saavuttanut sen summan muutamaan otteeseen, mutta koska mä oon myös joutunut käyttämään hätävaraa, niin aina muutaman kerran vuodessa, niin se on sitten aina laskenutkin sieltä, että esimerkiksi tällä hetkellä siellä ei ole sitä summaa, mitä mä haluaisin. Joten tämänkin vuoden tavoite on backupata se taas siihen summaan, mitä mä toivoisin siellä olevan ja pitää se sitten siellä, että aina jos sitä joutuu käyttämään, niin sitten otan ensisijaiseksi tavoitteeksi saada sitten taas sen sinne kasaan. No, yksi mun tärkeimmistä taloudellisista tavoitteista on omaan asuntoon säästäminen. Se on se niin kuin minun unelma, minkä mä ehdottomasti haluan jossain kohtaa toteuttaa, että mä saan ostettua oman talon. Tätä varten mulla on sitten ASP-tili avattuna ja sinne yritän säästää joka kuukausi ainakin jotakin. Nyt johtuen tuosta hätävarasta ja siitä, että mä oon joutunut monena kuukautena sitten laittamaan sinne rahaa, että mä saisin sen ylläpidettyä, niin mä en ole saanut säästettyä ASP-tilille niin paljon kuin mä olisin halunnut. Mä toivoisin, että mä pääsisin jossain kohtaa sellaiseen tilanteeseen, että mulla olisi aina tietty summa mahdollisuus laittaa sinne ilman, että se noin muut säästökohteet tai muu kulutus vaikuttaisi siihen, että saisi aina sen tasaisesti saman summan sinne, mutta vielä ei olla siinä. No, tälle vuodelle mulla oli tietty summa tavoitteena, mutta sitten kun mä tein tuon alustavan vuosibudjetin, missä mä katsoin, että paljonko mulla on tulossa tuloja tänä vuonna ja paljonko menoja yhteensä tulossa, niin mä totesin, että mun toivoma summa on liian suuri. Siihen ei ole mahdollista päästä, ellei jostain tule lisää tuloja, ja koska semmoisia ei ole tiedossa, niin ei auttanut muu kuin sitten pienentää tuota säästötavoitetta. Mä haluan kuitenkin pitää sen niin kuin realistisena, ettei sitten tule liian suurta pettymystä. Ja suosittelenkin, että jos on joku tietty summa säästötavoitteena, niin kannattaa hyödyntää tuota vuosibudjettia, koska sillä sä oikeasti näet sen, että onko se mahdollinen se summa vai ei. Jos kerta kaikkiaan tilanne on niin kuin minulla, että pakolliset menot on niin suuret, että ne käytännössä syö hyvin suuren osan kuukausipalkasta, niin ei siinä niin kuin määräänsä enempää pysty säästämään. Mutta tämä asuntosäästäminen on joka tapauksessa yksi mun päätavoitteista ja mulla on tietysti myöskin ajateltuna aikaraja, mihin mennessä mä haluan säästää sen koko asunnon käsirahan. Ja mä toivon, että se
tulee pitämään, niin katsotaan miten käy sen kanssa. No, yksi tavoite, mihin mä viime vuonna jo vähän yritin pyrkiä, se ei ihan onnistunut ja tänä vuonna mä ajattelin sitten oikeasti pitäytyä siinä, on tämä kulujen tasaaminen. Eli taustana se, että mä asun omakotitalossa, sähkölämmitteisessä sellaisessa, ja sen lisäksi auto on toinen asia, eli koti ja auto on kaksi asiaa, mistä mulle syntyy suurimmat kustannukset. Ja ne on myös sellaisia, että ne kustannukset vaihtelee kuukausittain aika paljonkin. Jokainen, joka asuu sähkölämmitteisessä omakotitalossa tai muussa vähän isommassa talossa, niin tietää sen, että sähkölaskut voi vaihdella ihan muutamasta 100 eurosta 1 000 euroon ihan kevyesti niin kuin hyppiä pitkin vuotta. Sitten toinen asia, mistä syntyy epätasaisesti kustannuksia, on auto. No, auton osamaksua mulla ei onneksi enää ole maksettavana, mutta muuten siitä sitten tulee näitä autoveroja, autovakuutus ja sitten välillä huoltaa ja muuta. Eli senkin kustannukset vaihtelee vuoden aikana aika paljon. Mun tavoite on kulujen tasaaminen niin, että vuoden aikana ei ole sellaisia piikkejä kustannuksissa, että joinakin kuukausina olisi hirveän isot kustannukset ja toisina taas pienet. Ja tämä tapahtuu eräänlaisella juoksevalla säästöllä, eli mä laitan joka kuukausi saman verran rahaa laskujen maksutilille, riippumatta siitä, että onko kyseisen kuukauden kustannukset suuret vai pienet. Ideana tässä on siis se, että kun mä saan noita kustannuksia tällainen tasattua, niin mä tiedän siitä paremmin, että paljonko mä pystyn säästämään joka kuukausi, eikä mun tarvitse sitä säästöjen määrää niin hirveästi säädellä sen mukaan, että mitä muita kustannuksia on tulossa minäkin kuukautena. Tavoite on myös, että kaikkiin kustannuksiin, johon vaan on mahdollista varautua, on varauduttu. Ja hätävaraa käytetään vain aidosti yllättävissä tilanteissa, ja silloin kun rahaa tarvitaan tämmöiseen hätätilanteeseen, niin sitä on. Niin ei tarvitse jatkuvasti pelätä, että jotakin hajoaa tai näin. Sitten mulla on tällä hetkellä myös semmoinen, sanotaan ei niin tärkeä säästökohde, eli yleinen säästö tulevaisuutta varten. Sitä varten mulla menee joka kuukausi hyvin pieni summa indeksirahastoon tai 2 eri indeksirahastoon. Ja tää on semmoinen, että mä annan niiden mennä automaattisesti, mä en niitä hirveästi katsele, mä en niihin koske. Eli tämä säästö on ihan tarkoitettu tulevaisuutta varten, että mä sitten myöhemmin mietin, että missä kohtaa mä alan niitä säästöjä käyttämään ja mihin, mutta toistaiseksi ne vaan menee siellä taustalla ja kuten sanoin, niin se summa on hyvin pieni. Tässä oli vähän mun omia tavoitteita sekä tälle vuodelle että vähän pidemmälle aikavälille. Olisi ihan mielenkiintoista kuulla, että missä vaiheessa te olette menossa omissa taloudenhallintaprosesseissa. Onko teillä esimerkiksi paljon vielä velkoja, mitä pitäisi maksaa pois, vai oletteko siinä onnellisessa tilanteessa, että olette velattomia? Ja onko teillä jotain suurempia säästötavoitteita, mitä kohti olette menossa? Laittakaa ihmeessä kommentteja tonne alas muidenkin nähtäväksi. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla kerralla. Heippa!